Nyt on keli kohdillaan. Mä tässä vähän kuvailen samalla, kun Kukka-Maria tuossa etsii ratsastusvaatteita itselleen. Niin tässä katselen, että siellä aurinko pilkottaa. Ja on aika kauniin näköistä, kun täältä yläkerran ikkunasta katsoo, niin on hyvinkin idyllisen näköinen tämä maisema. Kyllä on kaunis iltapäivä. Tässä ollaan menossa Kukan kanssa ratsastamaan pateja. Pate odottaa tallissa harjaamista. Niin, nyt on Kukka siellä pateen selässä ratsastelemassa patella. Mä ihailen tätä maisemaa. Siis on ihan älyttömän kaunista. Mä luulen, että tää ei tällä videoinnilla niin kuin, ja tuolla YouTuben videohommalla niin tuu välittymään tää ihan kokonaan, mutta siis todellakin tää pieni pakkanen ja tommonen pieni auringon paiste ja miten se näihin, täällä on tämmösiä puuton jäätyneitä, niin mitenkä se heijastaa. Täällä on ihan niin kuin olisi kristalleja puut täynnä. Siinä menee Kukka. Mitäs Kukka sanoo? Hei. Hei sanoo Kukka kaikille kuulijoille. Siinä mennään pateen kanssa ja kenttäkin on niin mitä mainioin nyt, kun on lunta tässä ja on tullut riittävästi lunta tässä viime viikkoina ja sitten se on tässä käytössä tallaantunut sopivasti, niin on oikein mainiossa kunnossa nyt meidän kenttä. Kyllä osaa olla kaunista. Ei voi muuta sanoa. Sieltä tulee Kukka ja Pate. Kukka tuli koulusta ja sitten Kukka heti lähti tässä ratsastamaan. Oi, nyt tulee hieno pätkä, kun aurinko tuli tonne ratsukon taakse. Nyt olisi tarvinnut kyllä ihan ottaa toi mun järkkärikamera. Mutta se on niin vaikea keskittyä sitten kahteen, että jos mä kuvaan tässä videota, niin se on sitten vähän sitä ja tätä, että mä luulen, että mä nyt tällä kertaa tyydyn vaan tähän videointiin ja saadaan tästä vähän pätkää tonne nettiin teidän katsottavaksi ja sitten otan jonain toisena päivänä sitten taas järkkärin. Kyllä näitä hienoja aurinkoisia talvipäiviä tässä tulee, kun mennään helmi-maaliskuuta kohti, niin aivan varmasti. Kyllä täytyy sanoa, että maalla on kaunista. En kaipaa takaisin kaupunkiin. Se on nähty, se vaihe. Sitten tämä rauha, mikä täällä on. Saa tehdä aika lailla niin kuin itse tykkää, eikä aiheuta häiriötä muille ihmisille. Ei tarvitse kantaa siitä stressiä. Se on niin kuin ihan huippu homma. Ja kyllä tää kauneus vaan, että en mä oikein tiedä minkälainen kaupunki pitää olla, että tästä menee niin kuin yli tämmöisestä suomalaisesta aurinkoisesta talvimaisemasta. Kattokaa nyt tota peltoakin. Kyllä tää Suomen luonto kaikessa karuudessaan, niin kyllä tämä on vaan. Vaikka välillä on ankeeta ja näin, niin siitä huolimatta on. Tärkeää lopettaa vasta sitten kun on hyvä. Se on aika tärkeä homma se lopettamishetki.
Oota, sanoppas tänne kameralle. Niin, että noi puut on hienoja, kun tässä on tällaista punertavaa ja tuo alhaalla ei ole mitään. No niin näyttää. Käännäpä siitä. Niin näyttää oleva. Se hienosti toi laskeva aurinko niin tekee ton maiseman tommoseksi punertavaksi. No näissä maisemissa sitten kelpaa näitä ratsastuksia tässä harrastella. Kuvataan vähän tupsujalkoja, kukka siinä menee. Siinä näkyy Paten mahtava pylly. Siinä on koko ajan näköä. Ei ole mikään riuku tämä mies. Tää voisi tämän kameran laittaa tuonne Paten takapuolelle. Kattokaa tänne. Täällä. Sinne mahtuu vaikka kirjahylly. Niin, hieno poika.